just menossa prassisokerointiin ja aion kuvata sen videolle, että näette millaista se nyt oikeasti on. Mua jännittää ihan sikona. En oo siis ennen ollut ja pelottaa, että kuinka paljon se oikein sattuu. Pelottaa mennä sisään. Siitä sokeroinnista ja siis ei sanottiin, että nyt ei vuorokauteen saa harrastaa seksiä, mutta en mä kyllä usko, että tekee mielikään. Että siis jotkut kohdat ei siis tuntunut missään. Kyllähän siis joka kohta sattuu, mutta riippuu varmaan kipukynnyksestä, mutta mulla ei ainakaan ei se missään tuntunut. Vähän kuin kulmiin nyppis tai jotain sinne päin. Mutta sitten taas jotkut kohdat ois saatana. Pari kertaa teki mieli luovuttaa, mutta se tekijä oli onneksi teki siitä paljon helpompaa. Hetkellä tuntuu, että menen kyllä 4 viikon päästä uudestaan, koska on sen verran siloinen olo, mutta saa nähdä rupeeks mä pelkäämään sitä kipua, mutta en mä tiedä. Mä luulen, että se menee vaan helpommaksi ja ei se ollut niin paha, vaikka joo, se kyllä sattui tosi paljon. Nyt kun on sitten tuolta alapäästä karvat otettu pois, niin on hyvä hetki lähteä sitten ripsihuoltoon laittamaan yläpäähän vähän lisää karvoja. Jos katsoitte tämän videon, niin toivottavasti saitte tästä jotain irti, että jos sitten olette miettinyt, miltä toiset oikeasti tuntuu. Moikka!